Tää on mun mielestä uistimena tosi seksikkään näköinen. Tässä on kivat muodot ja miestermeen voisi sanoa, että tää on pantavan näköinen ja näköjään kuhatkin on samaa mieltä. Tästä ambulanssisanterista tuli mulle kyllä luottovia jo näillä pikkutesteillä. Terve! Tässä tulee tämän kanavan ensimmäinen unboxing video. Kuusamon uisti lähetti mulle paketin ja nyt näytetään sille puukkoa. Katsotaan mitä täältä löytyy. Kummia ainakin pari kappaletta. Pikkuräsänen 6 grammaa. Santeri. Tässä olen nyt sitten kalastajan taivaassa. Iso nippu ottipelejä edessä. Ajattelin tehdä tämmöisen pitkäkestoisen seurantadokumentin, missä olen yhden kesän uistin testaajana. Teen tämän ihan vapaasta tahdostani ja ilman korvausta. Jäätävän kokoinen. Katsotaan minkälaista saalista näillä sitten tulee. Kannattaa pysyä mukana. Nonni, nyt on aamu ja ollaan vesillä. Tässä videossa kalastan ainoastaan Kuusamon uistimen tuotteella. Niillä mitä he lähetti mulle testiin. Kiitos siitä ja sitten tietysti itsekin on ostanut aikamoisen läjän kaiken näköistä lusikkaa, niin niitä myöskin. Eli ainakin Kuusamon santeria, erilaisia räsäsiä, proffia ja sitten myöskin kummaa. Että ainakin niitä uistimia tulen tässä testailemaan. Ja suurimman osaksi varmaan kalastelen tästä kumiveneestä. Raahan sitä parin eri paikkaa ja kokeilen sitten saako kalaa. Ja Lapissakin yritän käydä. Toivottavasti se reissu onnistus, niin sit saadaan sieltäkin sitten vähän taimenta ja harjusta ehkä tänne. Ja rautoakin saattaisi ehkä tulla. Mutta muuten mennään aika pitkälle hauki- ja kuhalinjalla. Nyt on vedossa Kuusamon santeri ja tästä jatketaan sitten.
No niin, katsotaanpas tähän väliin sitten, minkälainen vekotin tuo santerivappu oikein on. Mulla ei siis ole mitään aikaisempaa kokemusta tästä vaapusta. En edes tiennyt, että tuommoista on olemassa. En ole seurannut vaappumarkkinoita viime aikoina ja se oli miellyttävä yllätys, että sain tämmöisen sitten testiin. Mutta tää tulee tän näköisessä paketissa. Tässä on 11-senttinen santeri, varustettu kolmihaarakoukulla. Mä en itse tykkää kolmihaarakoukusta, niin sen takia mä vaihdan aina yksihaaраkoukut tilalle. Mun mielestä uistimessa ei tarvi olla 6 tai jopa 9 koukkua. 2 riittää. Ehkä 1 riittäisi, jos uskaltaisi kokeilla. Mutta jokainen tekee tietysti niin kuin haluaa. Tää on vaan mun valinta. Mutta jos katsotaan tätä vaappua, niin eroako tää jotenkin muista markkinoilla olevista vaapuista? Jos katsoo päällisin puolin, niin tää on aika virtaviivaisen näköinen. Mun mielestä tosi niin kuin tommonen sutjakkaan oloinen vaappu. Sitten täällä on tämmönen köli pohjassa. Se on selkeästi semmonen, mitä muissa vaapuissa ei ole. Ja sitten tässä on aika iso toi nokkalenkki. Sitä on helppo virittää sekä ylös että alas ja sivulle päin. Eli oletan, että se on erittäin hyvä ominaisuus vaapulle, etenkin niille, joita kiinnostaa, miten se vaappu ui. Sitä on helppo säätää. Sitten Kuusamon uistimien sivujen mukaan tämä on tehty jostakin muovista. Sen takia sen ei pitäisi kauhean helposti vettyä, tämän vaapun. Mutta näitä löytyy 3 eri kokoa. Mulla on tässä 2 eri kokoa. Mulla on tämä 9-senttinen versio ja sitten 11-senttinen versio. 9-senttinen santeri painaa 9 grammaa ja 11-senttinen santeri painaa 11 grammaa. Ja sitten on olemassa vielä 13-senttinen versio ja se painaa 15 grammaa. Eli nämä on suhteellisen hyviä myöskin heittää nämä vaaput, jos vaappujen heittely kiinnostaa. Mutta siinä lyhyt santeri-info. Värejä on riittävä määrä ja nyt mennään takaisin tuonne kalavesille katselemaan, miten tämä vaappu toimii oikeasti. Alkaa olemaan ilta jo. Iso järvi ja tyyni ja hieno auringonlasku. Mahtavat maisemat. Hyvin on tullut kalaa tänään. On tuntematon järvi ollut. Tää on tosi vähän kalastellut täällä, niin ei kaikkia paikkoja tiedä, mutta jotain kaloja kuitenkin löytyy. Hieno uistin on kyllä toi santeri.
tuntuu toimiva hyvin kyllä kuhalle. Tässä ajattelin vielä yön kalastella, tai illan ainakin. Kello on nyt 11. Ei muuta kuin jatketaan tätä touhua. Nyt on keskiyö ja olen itikoinen saartamana. Täällä oli 20 astetta lämmintä, mutta pakko pitää takkia ja huppua päällä, muuten lähtee henki. Just tulin tuolta järveltä ja tässä on vähän saalista, mitä sieltä tuli. Siinä on 2 kuhaa, mitkä tuli oranssin värisellä tai tuollaisella ambulanssin värisellä santerilla. Jonkun pitää olla paras ja näiden testien paras uistin oli 11-senttinen ambulanssisanteri. Toimii, erinomainen uistin. Mutta sitten voisi vaihtaa vähän kalastuslajia ja tyyliä. Katsotaan mitä muuta uistimia tuolta tuli testiin. Nyt löytyi salainen ottipeli. Pikkasen laittaa jo vastaankin tämmöisessä pikkuhyrrässä tämä. Pääsi irti. Se oli ihan hyvän kokoinen. Tommonen kumma. Siihen ottaa kuhat kiinni näköjään. Sitten Kuusamon kumma. Mä oon tehnyt kummasta jo oman videon tänne YouTubeen, joten pidetään tää lyhkäisenä tämä juttu. Tässä uistimessa ei sinänsä ole mulle enää mitään testattavaa. Mä tiedän, että se toimii. Mutta sen, mitä mä olisin tuossa edellisessä jutussa voinut mainita, niin kumma on siitä mielenkiintoinen lippa, että sen uintiin pystyy vaikuttamaan. Esimerkiksi sitä runkolankaa vääntämällä. Jos sitä runkolankaa vääntää alaspäin, niin silloin se uinti muuttuu voimakkaammaksi. Ja tässä on nyt kuvassa kumman perusuinti, mikä sekin on ihan hyvän näköistä menoa. Ja
Sitten kun runkolankaa vääntää voimakkaasti alaspäin, niin se liike on jo tosi aggressiivinen. Tässä tämä on mennyt pikkasen överiksi, että todennäköisesti totuus on jossakin näiden kahden välimaastossa. Eli silleen, että toi runko elää siinä jonkun verran, mutta ei kuitenkaan lähde liikaa pyörimään. Mutta tässä esimerkkinä se, että kuinka paljon siihen voi vaikuttaa. Sitten pystyy myöskin ylöspäin tietysti taivuttaa tuota runkolankaa, jolloin se uinti tulee tasaisemmaksi. Sitten kumman uintiin voi vaikuttaa myös vääntämällä tätä lippaa tässä. Tätä lippaa rutistamalla tai sisäänpäin taivuttamalla niin tämän lipan liike nopeutuu ja silloin se uistin ui vähän syvemmällä. Ja sitten vastaavasti, jos tätä kääntää ylöspäin, avaa tästä, niin sitten on enemmän vetovastusta ja tämä tulee enemmän pinnemassa. Eli jos joskus on ongelmia Kuusamon kumman uinnin kanssa, niin näitä kokeilemalla voi itse vaikuttaa siihen uintiin. Itse mä oon tyytynyt suurimmaksi osaksi kumman tehdasuintiin. Mulla ei ollut sen kanssa mitään ongelmia. Mä säännän itse yleensä uistimen ottavuutta itse kelaamalla välillä nopeammin ja välillä hitaammin. Ja semmoinen toimii tosi hyvin lippojen kanssa ja etenkin tämän kumman kanssa. Eli välillä hidastaa uintia ja sitten välillä nopeuttaa, niin ne on yleensä niitä hetkiä, milloin kala ottaa. Mutta mä oon kalastanut noilla kummilla tosiaan Lapissa aika paljonkin ja ne on toiminut siellä hyvin, mutta täällä etelässä en ole hirveästi kalastellut ja nyt sitten testasin sitäkin, miten se toimii täällä. Tässä mulla kävi yhtenä iltana silleen, että kuha lopetti syömisen ja se ei ottanut mihinkään vappuun enää oikein kiinni ja ajattelin sitten kokeilla pienempiä uistimia. Heitin ihan huvikseni kumman veteen, että jos saisin edes ahvenia. Ja yhtäkkiä tähän rupesi ottamaan myöskin kuha. Eli myöskin kuha kelputtaa tämän uistimen ja on tosi monipuolinen uistin kyllä. Jos ihan väkisin haluaa huonoja puolia etsiä, niin tämä on pikkasen pieni isommalle kalalle. Eli joskus se kala imasee tämän niin syvälle suuhunsa, että joutuu sitten vähän kaivelemaan sitä uistinta sieltä pois. Mutta sen takia on yksi haara koukut. Ja semmoisena vinkkinä vielä, että jos ahvenia kalastaa, niin tuommoinen pieni tupsu tuolla koukussa ei haittaa yhtään sitä. Yleensä se pikkasen parantaa sitä ahvenenottia. Sitten siirrytään räsäseen. Räsänen on siitä mielenkiintoinen uistin, että se on todennäköisesti Suomen käytetyin lusikkauistin, etenkin kuuluisa räsäsen 7. Mutta mä oon itse sen verran outo kalastaja, että mä pidän räsäsen ehdottomasti parempana versiota tätä pienintä räsästä, eli 6 grammasta. Tää on mulle eräänlainen Lappi-spesiaali. Olen käyttänyt tätä tosi paljon Lapin vesillä, tätä kyseenomaista väriä. Itse asiassa tämä on ainoa väri, mitä mä oon koskaan edes käyttänyt. Ei ole tarvinnut sekaantua muihin. Toimii kaikille Lapin kaloille raudosta harjukseen ja taimeneen ja ei ehkä siikaa, mutta kaikkia noita muita 3 kalaa tällä saa. Tämän videon puitteissa en päässyt käymään Lapissa, mutta kaivelin tuolta vanhoja klippejä, mihin tähän pikkuräsäseen on ottanut taimenia ja rautuja ja harjuksia. Ja tässä on nyt muutama klippi sitten
tuolta Lapin vesistä, niin saadaan tähänkin video vähän jalokalaa. Eli pari klippiä Inarijärveltä ja Ruotsin Lapista ja Finnmarkista. Mutta se, mikä tässä videossa on itselleni mielenkiintoista, että mä pyysin Kuusamon uistinta tekemään tästä painavamman version. Pikkuräsänen, joka painaa 9 grammaa suunnilleen. Tää on tehty paksummasta pellistä ja se, minkä takia mä tämmöisen halusin, niin tää ratkaisee pari tämän uistimen ongelmaa. Eli tää ei aina lennä tarpeeksi hyvin huonossa säässä, kun kalastetaan vastatuuleen esimerkiksi. Ja sitten yksi hyöty, mikä tästä isommasta painosta tulee, että tämän saa helposti pohjaan, tämän uistimen pohjan tuntumaan, ja myöskin se, että se myöskin pysyy siellä. Eli tätä on helpompi uittaa siinä pohjan yläpuolella pienillä tauolla. Ja en siis tämän videon puitteissa päässyt käymään Lapissa, joten joudun tyytymään tämän uistimen testaamisessa sitten ahveniin pääsääntöisesti, ja sitten haukiakin tuli tietysti sivutuotteena. Ja semmonen sessio tuossa tuli, että törmäsin ahvenparveen ja heittelin tällä ja sillä tuli melkein joka heitolla kalaa, että ihan ok uistimelta vaikuttaa. Jos vertaa tätä kevyempää räsäseen tätä, niin tää ui pikkasen tönkömin, eli tää vaatii ehkä vähän enemmän sitä käsialaa ja sitä kalastajalta tarkkaavaisuutta, että tästä saa kalastavan, mutta ihan ok uistimelta vaikutti. Mutta ja itselläkin testit jatkuu. Nämä oli niin pikaset heitot, mitä tästä tuli, niin en osaa vielä sanoa, että kuinka hyvä se on, mutta aika näyttää, miten tälle käy. Pitää testata vähän enemmän ja toivottavasti pääsee ensi kesänä sitten Lappiin testailemaan, että näkee niilu kohdekalalle, miten hyvin tämmöinen toimii. Mutta omat odotukset on ihan kovat. Saa nähdä, päätyykö tämmöinen tuotanto. Olisi kiva, jos olisi enemmän suomalaisia pikkulusikoita kaupoissa. Sitten tähän loppuun vielä kootut selitykset, mitä tuli tehtyä. Ensimmäiseksi voisin mainita asian, joka olisi pitänyt ehkä sanoa heti alussa. Eli ottaa kantaa siihen, että kuinka rikkaaksi mä tästä tulin. Sainko Kuusamon uistimelta fyffeä, eli rahaa ihan törkeästi. En valitettavasti saanut. Tämä koko homma oli ihan mun oma keksintöni. Kuusamon uistin lähetti mulle noita uistimia ja kysyi, että haluanko testata niitä. Ja mä sanon, että joo, voin testata. Mutta sitten kun
mulla on tää YouTube-harrastus, niin tuli mieleen, että olisi kiva tehdä YouTubenkin joku juttu, ja tuli tämmönen sitten mieleen, ja ajattelin, että teenpä sitten tämmöisen jutun. Eli Kuusamon uistin ei ole tässä millään tavalla osallisena. Tää on ihan mun oma mielikuvituksen ja pääntuotoksia. Jos jotain haluatte syyttää, niin syyttäkää mua, älkää Kuusamon uistinta. Kalaa tuli ihan törkeästi näiden sessioiden aikana. En ole koskaan saanut etelävesiltä näin paljon kalaa. Pohjoisesta kylläkin, mutta näillä leveysasteilla en ole tämmöisiä kalamääriä saanut. Sitten pikkasen nostaa, että kuinka paljon mä oon tässä kalastellut. Näistä videosta on aina vähän vaikea arvioida sitä, että kuinka paljon on nähty vaivaa sen kalastuksen suhteen. Eli on vaikea arvioida sitä, että onko sitä kalaa tullut oikeasti paljon vai vähän. Niin mä käytin tähän käytännössä 3 viikkoa tämän tekemiseen. Olin toukokuussa viikon lomalla, sitten juhannuksen tienolla ja sitten vielä heinäkuun puolessa välissä. Yleensä kun mä kalastan, niin mä kalastan semmoinen 2-3 tuntia kerralla. Sen verran perheen isälle suodaan omaa rauhaa, että sen verran onnistuu. Ja sitten joka päivä en kalastanut myöskään, että kävin 4 eri kansallispuistossa myöskin retkeilemässä loman aikana. Eli voisin sanoa, että omasta mielestäni kalastusaikaan nähden tuli kaloja tosi paljon. Valitettavasti vaan ei tullut semmoista jytkykalaa, semmoista YouTube-kalaa, millä voisi rehennellä sitten vähän enemmän, mutta tämmöistä perushyvää ruokakalaa tuli tosi hyvin. Ja sitten vastaus siihen kysymykseen, että miksi vain nämä viikot? Miksi en kalastanut syksyllä esimerkiksi, milloin voisi saada isompia kaloja? Ja vastaus siihen on, että meille tapahtuu tämmöinen iloinen perhetapahtuma tässä, ja on varmaan tapahtunut jo, niin minä pyhitän perheelle syksyn, niin sen takia käytiin vaan kesälomaviikot tämän tekemiseen. Ja kalapaikkoja oliko niitä 6 kappaletta. Ihan pienestä lammesta tosi isoon järveen, ja kaukaisin paikka oli Kitkajärvi, mainitaan vielä se tässä. Isot kalat jäi siis valitettavasti puuttumaan. Yritin tuossa videon loppupuolella tai kuvasten loppupuolella saada pysyä vähän apukäsiä, että jos saataisiin 2 kalastajan voimin vähän isompaa vonkaletta tähän, mutta ei onnistuttu saamaan, että näihin joutui tyytymään, mitä nyt saatiin. Mutta kivaa oli. Mitä tästä jäi omaan käteen? Hyötyykö tästä itse mitenkään? Mun omaan pakkiin jäi ainakin Santerin 11-senttinen versio. Se on aivan loistava kuhauistin. En ole saanut koskaan kuhia niin paljon kuin nyt sain. 13-senttinen versio oli myöskin ihan ok, mutta sillä tuli jostain syystä vähän pienempiä kaloja. Samoin kuin 9-senttinen versio. Tosin tuo 9-senttinen versio oli sitten tietysti ahvenelle vähän parempi. Se sopi paremmin ahvenen suuhun. Mutta itselleni ehdottomasti paras on tuo 11-senttinen. Ja se on yksi ja parhaimpia uistimia, mitä on ikinä käyttänyt. Sitten toinen uistin, mikä saattaa jäädä itselleni vakituiseen käyttöön, on tämä pikkuräsänen. Itselläni on tähän kovat odotukset, mutta sen testaaminen jää vielä sitten muihin juttuihin, että se mitä mä nyt käytin, niin se aika mitä mä nyt käytin, niin se ei riitä siihen sanomaan, että onko tämä hyvä uistin vai ei. Mutta tässä on paljon sellaista, mitä mä itse pidän, mutta katsotaan miten tälle käy. Päätyykö tämä koskaan tuotantoon jo? Onko nämä kappaleet ainoita, mitä tästä ikinä tehdään? Yksi uistin, mikä itselleni jää varmasti pakkiin, niin on Professorin 12-grammainen versio. Etenkin tämä ahvenväri oli tosi hyvä. Tällä tuli hyvän kokoista ahventa ja haukea. Se miksi tämä 12-grammainen Professori on itselleni hyvä, on se, että mä tykkään käyttää tosi kevyitä vehkeitä, kevyitä hyrrävehkeitä. Mulla on sellaiset vavat, mitkä heittää maksimissaan 10 grammasta uistinta ja maksimissaan 12 grammasta uistinta. Niin tää on erittäin hyvä uistin niille. Lentää hyvin ja sitten se on sen verran koko, että tätä voi käyttää ihan hauellekin. Erinomainen uistin ja tykkään jostain syystä enemmän tästä proffan muodosta kuin räsäsen, eli mulle tää proffa sopii paremmin
No niin, nyt ollaan kalavesillä. Vedossa on Santerin vaappu. Katsotaan miten meidän käy. Sää on tosi helteinen ja niin kuin kuvista näkyy. Täällä on 33 astetta lämmintä ja ukkonen tulossa. Kovin kauan ei ole aikaa tässä kalastella, mutta tehdään se mitä voidaan ja jatketaan sitten ukkosen jälkeen. Mutta katsotaan miten käy. Mulla on tässä viritettynä muutama santeri valmiiksi, erilaisia. Testailen näitä tässä ja tuo ei halunnut tulla näytillä. Tosi seksikäs väri tämmönen. Katsopas, siellä on jo kala kiinni. Kyllä. Mulla on tässä tommonen pikku hyrräkela. Shimano Aldebaran ja sitten kiinalainen vapa. Taipuu mukavasti. Katsotaanko kuha vai hauki. Kuhahan se on. Ukkonen möyryä siellä. Joo, enkä mä lähtän pois tämän kalan jälkeen tästä. Pikkunen kuha. Tää vaappu itse asiassa ei oo tuossa santeri. Unohdinkin, että mä laitan tuohon toiseen vapaan. Yhden tommosen testivaapu, mitä ei ole julkaistu missään, eikä varmaan tällä videolla saa näyttää, mutta kuha on pieni, niin sillä ei varmasti ole väliä. Että päästetään se pois. Päkäsettömät koukut. Vaihdetaan tohonkin toi santeri, niin saa näyttää näitä kalojakin tässä sitten. Tai uistimia. Tässä videossa näkyvien uistinten lisäksi testasin toki muitakin uistimia. Semmoisia uistimia, mitä en saa tässä videossa näyttää. Käytin niitä vähemmän juuri sen takia, koska halusin, että tässä jotain uistimia voi näyttää. Mutta niistä joskus lisää sitten kun on aika näytellä noita, niin katsotaan palataanko asiaan. Teenkö koskaan tämän tyyppistä videota enää ikinä. Mutta tällainen video tällä kertaa, aika erilainen mitä normaalisti on tehnyt. Toivottavasti tästä oli jollekin jotain iloa. Itselleni tämä oli ehkä pikkasen raskas. Tämä kesti niin kauan tämän tekeminen ja mä oon luonteeltani sellainen, että tykkää vaihdella uistimia, niin mulle sopii ehkä enemmän semmoinen kalastustyyli, missä sitten vähän laajemmalla kirjolla kalastellaan. Mutta mielenkiintoista oli ja kalaa tuli. Sehän on tietysti pääasia. Tämä oli tosi pitkä juttu. Kiitos kun jaksot tänne asti ja mulla tulee nyt varmaan tämän YouTuben kanssa sitten pieni tauko tässä, mutta palataan sitten kun perheasiat on taas edistyneet niin asiaan. Kiitos paljon katsomisesta ja moikka!